Jyväskylästä käsin meille puhumaan ajankohtaisesta aiheesta ja alin omaan ajankohtaisesta aiheesta kirkon vallan käytöstä aiheena näkijänä ja kokijana kirkollisen vallankäytön kierroissa. En aio tätä lähetettyä kirjettä toistaa. Siinä oli aika perusteellisesti kyllä selvitetty Arvin tausta ja ajattelun tällainen kokonaisrakenne, mutta nyt me saadaan häntä livenä kuulla, että tervetuloa Arvi puhumaan meille. Ja tässä on tosiaan ollut tapana, että ensin on ollut tämä alustus ja sitten on vapautettu keskustelemaan näistä aihepiireistä, joita kullakin puhujalla on kullakin kerralla ollut puhuttavana. Ja mä oon tällä kertaa, mun nimeni on siis Hannu Savoranta ja olen tämän seuran nykyinen puheenjohtaja. Tuolla kulmapöydässä on Juha Pettersson, joka on tämän seuran sihteeri. Ja hän on ehkä tärkein tällä hetkellä sen takia, että hän suorittaa nämä postitukset tuolta yhtymän kautta jäsenistölle ja siellä on myös jäsenrekisteri, että jos muutoksia tulee, niin hänelle voi sitten sähköpostitse ilmoittaa niistä. Ja niistä on aina ajatoloon tullut muutoksia tilanteisiin ja sillä tavalla saadaan asia eteenpäin. Mutta nyt me päästään Arvin tässä puhumaan ja sitten jatkamme keskustelua. Olkaatte hyvä. Ja mä luulen, että tästä suurin piirtein olisi parasta, että kaikilla on sitten näkyvyys. Menen lampun alle. Kiitoksia tästä mahdollisuudesta, että olen nyt teidän edessänne Liivivaaran seuraavan niin sanottuna kaukojäsenenä. Jos olette kiinnostuneita tietämään meidän perheen suhteesta Erkki Niinivaaraan, niin voisitte ehkä keskustella vaiheessa jossakin sitäkin puolta valottaa. Totean aivan aluksi, että olen kirjoittanut kaiken sanottavani. Ensiksi siitä syystä, että en pahasti ainakaan ylittäisi aikaa, joka minulle on suotu. Ja toiseksi huomautan, että joudun ehkä pitämään tätä tekstiä aika lähellä, koska minulla tällä hetkellä on iso tosi eri pari silmä. Toisesta on kaihin leikattu ja toisesta ei vielä. Näkö on +4 ja siitä tämä epäsuhta, että en erittäin hyvin näe tekstiä. No niin, näkijänä ja kokijänä kirkollisen vallankäytön kierroksessa. Kuvaan aluksi vallan perusluonnetta ja vallankäyttöä ikään kuin jättikokoisena mustekalana, jolla on suuri määrä lonkeroa. Ne näyttävät toimivan melko itsellisesti, mutta saavat käskytyksensä samasta päästä ja palvelevat sen ahnasta nielua. Esitykseni johdannoksi tarkastelin lyhyesti vallan olemusta käyttämällä hyväkseni Alfred Adlerin välittämiä käsityksiä ihmispsyyken luonteesta. Adlerhan oli Freudin oppilas, mutta lähti varsin pian omille teille. Usein Adlerin teoriat on väärällä tavalla pelkistetty siten, että hänen mukaansa psyyken perusenergiana toimii vallanhalu. Tosiasiassa lähtökohtana on yksilön sosiaalinen epävarmuus, jossa tunteita hallitsevat alemmuus ja riittämättömyys. Tästä asetelmasta kehkeytyy tarve saada osakseen huomiota ja pyrkimys pätemiseen. Näiden, sanoisiko, luonnollisten tarpeiden torjuminen yhdistyneenä usein traumaattisiin kokemuksiin
voi sittemmin saada aikaan ihmisessä epäterveen vallanhalun ja taipumuksen diktatoriseen vallanhalun. Nykykielisesti ilmaistuna vallanhaluinen ihminen ei kykene voimaannuttamaan itseään muuten kuin toisia alistamaan. Näette edessä Arin ystävällisesti merkkaavat minun teesini, ja niistä ensimmäinen kuuluu edellisen pohjalta. Jatkuvasti toistuvat ongelmat vallan väärinkäytöksistä kertovat siitä, että niiden analyyseissä ei ole luodattu riittävän syvälle. Kuvaavina esimerkkeinä voi mainita koulukiusaamisen, työpaikkakiusaamisen ja nykyään aivan erityisesti nettikiusaamisen. Ja unohtamatta silloin tietenkään vastaavia ilmiöitä kirkon piirissä. Ja nyt onkin aika siirtyä vallan kiemuruihin kirkon piirissä. Totean ensiksi, että minulla on ollut etuoikeus katsella kirkollista elämää sen katutasolta aina ylimpiin kerroksiin asti. Myös kouluttajana ja konsulttitehtävissä olen päässyt tutustumaan kirkon kenttään melko laajasti. Esimiesten valtaa olen saanut tuntumaan melkoisesti, koska heitä on itselläni ollut reilusti yli 10. Ja onpahan siinä ollutkin varsin kirjavaa joukkoa. Perinteisesti he, varsinkin kirkkoherrat, ovat olleet melkoisia individualisteja, jopa sooloilijoita. Eipä silti osa heistä on ollut vallankäyttäjinä, mielestäni ne todella fiksuja, mutta näin on tapahtunut miltei yksinomaan henkilökohtaisten ominaisuuksien vuoksi. Sillä johtamiskoulutus esimerkiksi ruvettiin antamaan vasta 70-luvun alussa ja paljon myöhemmin siitä tehtiin pätevyyslaatimusvirkkaa. Kirkkoherrojen jatkokoulutuksessa alkuaikoina vastannut Laajo Myyrä totesi kerran, että kirkkoherrojen rasitteena on omnipotenssiarvo. Kuvitelma, että mikään ei toimi seurakunnassa ilman heidän vaikutusta. Tähän on myös perinteisesti saattanut kuulua rooli oman alueen jonkinlaisena moraalinvartijana. Merkillistä on todeta, että ajatusta vallankäytöstä seurakuntaelämässä ei haluttu työurani alkuvuosina mitenkään tiedostaa, ei liioin tunnusta. Puhuttiin vain velvoittavasta vastuusta. Aika erikoista, että 70-luvun tultaessa ei myöskään koskaan mainittu sanaa palaute, joka olisi hyvin terveellinen lähtökohta oman työn ja vallankäytön arvioon. Joskus 60-luvun lopulla kuulin ensimmäisen kerran sanan feedback, siis vain englanninkielisen termin, joka köyhtävästi suomennettiin takaisin syötöksi tai takaisin kylkeneksi. Nyt ei tuli käsite palaa. Ei tiedetty tämmöisistäkään asioista. Tästä on luontevaa siirtyä hallintovaltaan seurakuntien virallisissa rakenteissa. Ja seuraavana teesinä numero 2 väitän, että vallankäytön oikeus on liiaksi painottunut vaaleilla valittavaan edustusrakenteeseen. Kärjistäen. Eräät kokoontuvat päättämään, toiset, eli työntekijät ja vapaaehtoiset, puolestaan vastaavat käytännön toiminnasta. Tämä valtamalli on kopioitu suoraan kunnan organisaatiosta. Epäsuhta ilmeinen. Miksi ei voitaisi luoda sellaista hallintomallia,
jossa luottamushenkilöt ja työntekijät yhdessä pohtivat ratkaisuja erilaisiin kysymyksiin, niin sanoaksemme saman pöydän ääressä. Ja kun päästään kumpaakin tahoa tyydyttäviin tuloksiin, sitoutuminen niihin on huomattavasti vahvempaa kuin nykyisen hallintotavan edellyttämässä tilanteessa. Seuraavaksi nousen hissillä ylimpään kerrokseen. Sinne, missä avautuu näkymä kirkon valtaan kirkolliskokouksen foorumilta käsin. Toimintamalli on siinäkin omaksuttu yhteiskunnan rakenteesta. Se toimii varsin tarkasti samoin kuin tasavaltamme eduskunta, tosin hieman pienemmässä mittasuhteessa. Erikoistan kuitenkin kirkolliskokouksen jäsenrakenne. 2/3 on maallikoita ja 1/3 on pappeja, eli yhteensä 96 ynnättömän piispoilla ja joillakin virkailla. Siinä on vielä ollut jäljellä jotenkin tämä synodiajatus, että on se maallikkovalta ja sitten on tämä hengellisten vastuujoukko. Kirkolliskokouksen historiakulussa on seurakuntiin kuitenkin tullut suuri määrä erilaisia työntekijäryhmiä, kuin työmuotojakin. Heillä ei ole kuitenkaan mitään määritettyä edustusta kirkon korkeimmassa päättävässä elimessä. Minun pitkänä toimikautenani 12 vuotta tehtiin kirkolliskokouksessa useita merkittäviä päätöksiä, jopa rohkeita. Saatiin aikaa uusi raamatun käännös, yhteistyösopimus anglikaanisen kirkon kanssa, yhteinen julistus vanhuskauttamisopista katolisen kirkon kanssa, kirkon uudistettu katekismus ja kaikkien kirkollisten kirjojen melko radikaali uudistamistyö ja vielä muuta. Mutta yhtä asiaa ei päästy. Nimittäin kirkon hallintorakennetta. Ei paikallisella tasolla, eikä keskushallinnossa. Sellaista kylläkin valmisteltiin komiteoissa ja työryhmissä, mutta kaikki hankkeet kariutuivat siitä huolimatta, että muutosten tarve yleisesti tunnustettiin. Pysyttäytyminen vanhoissa hallintorakenteissa kertoi nähdäkseni muun muassa siitä, että monet tahot pelkäsivät oman vaikutusvaltansa heikkenemistä kaavailuissa uudistetuissa organisaatioissa. Tästä on loogista kehittää seuraava teesi numero 3. Vallankäytölle on usein vahvana juonteena defensiivinen itsepuolustustendenssi. Sillä on ominaista pyrkimys puolustaa oman taustaryhmän reviiriä ja sen saavuttamia valtaetuja. Kannatettavaa tietenkin on samalla kaikki sellainen, mikä lisää sen valtaa tai vie sitä pois, ei toivottuja tavoitteita. En tiedä, onko täällä kirkkohallituksessa työskennelleitä, mutta saa seuraava siitä huolta. Koska erityisen hyvänä esimerkkinä defensiivisestä toimintatavasta mainitsen jättilaitoksen nimeltä kirkkohallitus. Sen alkuperäisenä tarkoituksena on ollut toimia kirkolliskokouksen tukena, valmistelevana ja toimeenpanevana elinä. Sen oleelliseksi tehtäväksi määriteltiin myös seurakuntien toimintaa palveleva rooli asiantuntijaelimenä.
mutta kehitys johti siihen, että kirkkohallituksesta muotoutui vähitellen jättimäinen virkakoneisto, joka paljolti alkoi elää omaa elämäänsä, ja se, edellä mainitsemaan teesiin liittyen, pönkitti itsellistä valta-asemansa. Esimerkkejä voisin kertoa useita. Olinhan itsekin kirkkohallituksen kuvioissa töissä jonkin aikaa sen kahdessa eri toimintayksikössä. Kannattaa todeta, että parlamentaarinen tulevaisuuskomitea on äskettäin jättänyt ehdotuksen kirkkohallituksen nykyjärjestelmän radikaaliksi romuttamiseksi ja uudeksi järjestelyksi. Se on nyt kyllä aika kauan jo ehtinyt maata kirkon hallinnon sokkeluissa. Lopputulosta ei pysty ennakoimaan. Voittaneeko jälleen defensiivinen jo valmiiksi olemassa olevaa puolustava valta? Olen edellä sanomassani käsitellyt kirkollista valtaa turhankin paljon ehkä hallintojärjestelmien näkökulmasta. Ja samalla on totta, että seurakuntiin ja kirkon asioista päättävät henkilöt ovat jo valmiiksi pääasiassa erilaisten hallintoelimien jäseniä, kuten kuntapolitiikassa. Tämän toteamuksen johdosta päädyn seuraavaan teesiin numero 4. Kirkossa niin kuin muuallakin pyritään poistamaan ongelmia rukkaamalla organisaatiorakenteita, vaikka todelliset ongelmat ovat varmaan jossakin. Luulan, että asiat alkavat sujua paremmin kuin laatikoita asetellaan uuteen järjestykseen ja muutetaan niiden vaikutussuhteen. No, jos jatkuvasti ollaan kehittämässä erilaisia organisaatiomalleja, niin ollaan ikään kuin edistämässä muutosta, mutta sehän on vallan käyttöä, koska ihmiset ovat silloin epävarmoja, että miten taas sopeudutaan seuraavaan laatikkosysteemiin. Luullaan, että asiat sujuvat paremmin kuin mitä laatikoita järjestetään. Mutta merkillistä on sekin, että joskus uskotaan päästävän positiiviseen tulokseen hallintovaltaa hajottamalla ja toisinaan taas vallan keskittämisen. Vallan kamppailuissa, varsinkin hallintovallasta, ajaudutaan joskus hyvinkin lapselliseen kisailuun. Minun kirkolliskokousaikanani ehkä toistuvin edustaja-aloite koski kirkkoneuvoston puheenjohtaja. Haluttiin, että kirkkoherrojen sijasta puheenjohtaja tulisi olla maali. Muuan puheenvuoron käyttäjä totesi aloitteen johdosta lakonisesti. Eiköhän ole samaa tekevää, kukaan nuija sitä nuijamartta kädessään tekevää. Edellä sanotun koostan vielä seuraavaan yleisväitteeseen, teesi numero 5. Kirkon piirissä käytetään valtaa ihan yhtä halukkaasti kuin muulla. Ero on vain siinä, että kirkollisen parlamentarismin tyyli on kohteliaampi kuin esimerkiksi politiikassa. Toisaalta kirkollinen valta on edelliseen verrattuna usein piiloteltua, tekisi meille sanoa samaa kavaltaa. Ei ole tapana kertoa, minkä taustayhteisön ääni kuuluu peitettynä siellä kannanottojen taustalla. Mikä poliittinen puolue, mikä herätysliike. Haluan vielä ihan lopuksi kiitetä ylimmästä kerroksesta kattoterassia. Sieltä käsin avautuu näkymä kirkon roolin suhteessa muihin suuriin valtapiireihin.
Perinteisesti on ollut puhe kirkon ja valtion suhteesta. Asetelma on sittemmin mutkistunut, koska uusiksi vahvoiksi vallankäyttäjiksi ovat tulleet erityisesti talousmahti ja median vaikutusmahti. Tuttelin aikoinaan muotoilemaan oppia kahdesta regimentistä, kahdesta hallintopiiristä. En heittäisi noin vain romukoppaa, sillä juuri sen avulla voidaan taata kirkolle yhtäältä itsenäinen valta oman sanomansa esillä pitää pitoon, mutta samalla liitytään positiivisesti niin sanottuihin maallisiin hallintovaltoihin edellyttäen, että jälkimmäiset pitäytyvät omissa rooleissa. Sanotun pohjalta muotoinen viimeisen teesin numero 6. Kirkon ja niin sanottujen maallisten regimenttien suhde on perusluonteeltaan jännitteinen, filosofisemmin sanottuna dialektinen. Siksi jokaisena aikana täytyy nähdä vaivaa tuon suhteen määrittämiseksi molemmilla tahoilla erikseen ja toivottavasti riittävän pitkänä myös keskinäisen kunnioituksen hengessä. Hyvät paikalla olijat, 10 uutisten tapaan voi vielä heittää lopuksi pienen loppukevennyksen. Olen käyttänyt jo sanaa parlamentaarinen ja parlamentarismi useampiakin kertoja. Suomen parhaalta latinakielen asiantuntijalta kysyin, että eikö se palaudu tuo sana sinne parlaare-verbiin latinassa, sanoin. Ei Rooman vallan aikana, ja aikaisessa latinassa tunnettu virallisesti sanaa parlare, puhua. Vaan jos käytettiin parlare-sanaa, niin se oli yhtä kuin katulörvyttely, semmoista small talk-typerää jaettelua. Että oikeastaan saattaa olla, että tämä meidän parlamentarismi maallisella ja hengellisellä tasolla on liian paljon tämmöistä turhaa retoriikkaa puhumiseen itsensä vuoksi. Ja tähän se tulee se jatkokeritys. Noin 120 vuotta sitten istuttiin kirkolliskokouksessa puheenjohtajana Gustav Johansson, silloinen arkkipiispa. Pöydällä oli tullut aloite, että kaikki kirkolliskokouksen puheenvuorot pitäisi olla molemmilla kielillä, siis myös ruotsiksi. Piispa katsoi sitä paperia, kertoi asian ja sanoi sen jälkeen: minun mielestäni kirkolliskokouksen puheenvuorot ovat enimmäkseen niin heikkotasoisia, että niitä ei kannattaisi esittää edes yhdellä kielellä.